käsketään. Eli nyt eläydytään siihen, että liikutaan taistelukentällä tai ehkä jossain tiellä, maaseudulla ja yllättäen huomataan, että takapäin tuleekin vihollinen, eikä ole tilaa kääntyä. Pikenöörit tekevät paikallaan käännöksen ilman, että heidän täytyy kääntää piikkejä. No, ihan hyvin yksi siellä kyllä kolhiin vieressä olevaa musketööriä. Tämän takia pikenööreillä on kypärät, ei pelkästään vihollista varten, vaan myös sitä varten, että oma kaveri saattaa tulla piikin kolhiin. Tosin näyttää nyt siltä, että vain kahdella pikenöörillä on kypärä. Tämä on myös ihan tyypillistä Ruotsin jalkaväelle. Että varusteessa oli puutteita, ei ollut varaa, ei ollut kiinnostusta. Tai sotilaille kyllä annettiin varusteet, mutta he heittivät ne pois, koska niitä oli tylsä kantaa. Ja se kun ajattelee, että miksi ihmeessä heittää tämmöinen henkeä säästävä varuste pois, niin pitää muistaa, että isoja taisteluja käytiin harvoin. Joskus on jopa vuosi meni sodassa, että ei käyty yhtään isoa taistelua. Sotilaat vaan olivat vartiopalveluksessa, eli vahtivat linnaa, kaupunkia, marssivat, harjoittelivat, söivät, jos oli ruokaa, joivat, jos oli juomaa. Näin ollen sotilaan elämä oli sitä odottamista ja kaiken muun tekemistä kuin sotimista, niin siinä saattoi sitten pitkänä rauhan aikana odottua varusteiden ylläpitämistä. Moni suomalainen sotilas, joka meni Saksaan, otti siellä itselleen vaimon ja sodan päättyessä myös jäi sitten sinne niille maille muille. Jokaisella miehellä kuuluu olla sivuase, eli yleensä miekka, jota he käyttävät silloin, kun muistakaa, tämä on erillinen sotimisharjoitus. Täällä pitäisi upseerien pitää miehistä kurissa, että he eivät satuta toisiaan, mutta nyt siellä jotain saa. Tässä saattaa syttyä myös pieniä riitoja musketöörien ja pikenöörien välillä. Kaksi eri aselajia olivat usein kistoissa keskenään. Musketööreiksi katsottiin, että musketööreiksi pitää olla älykäs, kun taas pikenööreiksi pitää olla vahva. Onneksi kuitenkin meidän komppaneissa on välskeä. Toivottavasti kersantit pitävät sitten nämä aselajit tuossa erossa toisissa. Se oli se kersantti, se piikkikersantti, se löi oikeasti. Minä näin. Taitaa olla, että nyt tarvitaan kyllä välskeä valitettavasti. Välskeän käsittelystä ei moni jäänyt kyllä kertomaan tarinoita, mutta kyllä sodankäyntitaito oli kehittynyt, joten myös lääkintätaito oli. Ei kyllä istu enää moneen viikkoon. Sodasta lähetettiin kotiin, jos oli niin huonossa kunnossa, että ei pystynyt enää taistelemaan, niin sai vapautuksia. Lähetettiin kotiinsa kotiseudulla, mutta mitään eläkettä oli turha odottaa. Jos taas pystyy taistelemaan, niin sitten jatkoi sotaa. Monilla sotilailla oli ruumiissaan vanhoja kuulia jäljellä, mikä kertoi siitä, että kyllä heitä onnistuttiin paikkaan. Etenkin ylemmät sotilaat upseerit. Esimerkiksi Ruotsin kuninkaalla oli kaksikin vanhaa taisteluhommaa, josta toisesta oli hänelle jäänyt kuula tuonne olkapäähän, jota ei ollut pystytty poistamaan. Ja silti hän siellä sotili ihan innokkaasti, kunnes sitten kuoli taistelussa. Eräs suomalainen aatelissuku Tandefelt sai nimensä siitä, että heidän kantaisältään ammuttiin yhdessä taistelussa kaikki hampaat pois suusta, mutta hän jatkoi upseerilumaa siitä huolimatta. Koita nyt siitä! Noin ilmeisesti Välsker onnistui paikkaamaan tämän musketöörin, joten hän voi palata rivien harjoituksessa. Seuraavaksi. Nyt ammutaan riveittäin, eli nyt näette, että takana oli lisää musketöörejä, joilla oli aseet ladattuna, eli vain eturivi ampui. He rupeavat lataamaan ja takaa marssii lisää musketöörejä, jotka ampuvat. Tämä on se tavallinen tapa käyttää aseita, eli silloin saadaan ylläpidettyä jatkuvaa tulta. Kaiken aikaa joku ampuu, kaiken aikaa joku lataa. Ja samaan aikaan pikenee edelleen.
Keskellä näkyy mustassa kasukassa eli väljässä takissa pikenöörinen kiersantti, jolla on kädessään hiilpari. Hiilpari on tuommoinen parimetrinen varsiase, jossa on sekä kirveenterän, koukku että keihäänterän. Tähän aikaan hiilpari oli ennen kaikkea arvonmerkki, eli siitä tunnistaa vähän kauempaa, että kuka on kiersantti, kuka täällä käskyy. Hiilparilla voi toki myös tarvittaessa tapella, ja se on ihan ok myös ratsuväkeä vastaan, koska silloin voi yrittää kiskoa ratsumiehiä alas satulassa. Ja hiilpari sopii hyvin myös itsepuolustukseen, jos esimerkiksi omat sotilaat kapinavat. Mutta lähtökohtaisesti Ruotsin armeijassa jalkaväessä oli siis 2 asetta, musketti tai piikki, ja jokaisen sotilaan nyt taistellaan perääntyvästi, eli aina musketirivi ampuu, musketirivi perääntyy, pikenöörit perääntyvät. Pikenöörien kuuluisi perääntyessä suojata musketööriä noin, ja nyt he taas laittavat ja piikit taisteluasentoon. Nyt täällä on ihan mukava sää harjoitella, ei hirveästi sada esimerkiksi, mutta nuo musketit, jotka siis käyttävät hienoksi jauhettua mustaa ruutia. Hyvä, tervetuloa! Roland Talli. Ensimmäisenä Matsalkan banneria. Siellä tuo aseenkantaja edellä. Aseenkantajamme Heidi. Ja Matsalkan Jaakko nuotion bannerissa onkin tällainen nuotion kuva. Siitä hänen merkkinsä tunnistaa. Ja hevosena valkoinen Lusitano Brasil. Seuraavana siellä herra Kuusela, aseenkantajanaan Kimi. Herra Kuusela on pukeutunut hopeaan ja punaiseen. Ja hänen hevosensa on musta friisiläinen tamma nimeltään Alepto. Ja meidän uljas tuomaristo. Kumpi peitsi evää niistä sitten katkesi enempi? Peitsi ja taas lähdetään taputtamaan. Ja se ei nyt ollutkaan oikein taputtamisen arvoinen suoritus tuo, mutta jos uudelleen meitte. Väärä terminaali sanon yleensä tässä vaiheessa. Se oli tuo rata tuolla. Tämä peitsi uusitaan. Herra Kuuselan hevonen oli jo niin menossa, ettei se tiennyt, että mille radalle pitäisi lähteä. Hyvä! Ja taas lähdetään taputtamaan, kannustamaan ja taput kiinni! No niin, se oli se 2 peistä ja ensimmäinen